Moikka! Eli tänään me tehdään tällaista kokkausvideoa ja me leivotaan mikrobrownieita ja mennään kattoo ohjetta. Eli tähän sä tarvit 1 kananmunan, 4 ruokalusikallista sokeria, maitosuklaata, 1 teelusikallinen leivinjauhetta, 1 teelusikallinen vanilliinisokeria, 1 ruokalusikallinen kaakaojauhetta, 3 ruokalusikallista maitoa, 3 ruokalusikallista öljyä, 4 ruokalusikallista vehnäjauhoja. Aloitetaan sillä, että rikotaan toi 1 kananmuna tonne lasiin. Ja kaada se sitten kulhoon. Sen jälkeen mittaa 3 ruokalusikallista öljyä ja sekoita ne sinne munan joukkoon. Nyt on vehnäjauhojen vuoro ja niitä tulee 4 ruokalusikallista. Sen jälkeen me sekoitetaan toi taikina tasaiseksi puuhaarukalla. Sitten me laitettiin 4 ruokalusikallista sokeria. Ja sit toi 1 teelusikallinen leivinjauhetta. Ja 1 teelusikallinen vanilliinisokeria. Sen jälkeen 2 ruokalusikallista kaakaojauhetta. Maitoa tulee 1, 2 ja 3 ruokalusikallista. Ja tässä välissä me taas sekoitetaan puuharukalla tätä taikinaa tasaisemmaksi. Tässä reseptissä ei ole suklaata, mutta me nyt laitettiin sitä. Eli ihan ekaks me pilkotaan toi suklaa sellaisiksi sopivan pieniksi paloiksi ja sen jälkeen me laitetaan se tonne taikinan joukkoon. Ja sitten vaan sekoitetaan suklaan palaset taikinaan sekaan. Eli nyt tää taikina on valmista ja me vaan kaadetaan se tollaseen mikron kestäviin mukeihin. Nyt laitetaan mukit 1000 wattiseen mikroon noin minuutti 30. Eli nyt nää on valmiita ja nää kohos tosi paljon tuolla mikrossa ja nää on tällaisia ihan lahkeita. Ja nyt vielä siirrettiin nää tällaisiin söpöihin pikkukulhoihin ja laitettiin jäätelö ja strösselöitsijaksi. Mut moikka ja nähdään ensi videossa!